oon Tuija Pehkonen, mä oon radiojuontajana Energyllä. Mun arki on aika semmoista kiireistä ja hektistä. Mä en hirveän hyvin osaa sanoa jutuille ei, enkä sitten oikein haluakaan sanoa. Mä rakastan mun duunia tosi paljon ja sen takia mä myös teen sitä aika paljon. Ja sitten mä tykkään kovasti treenata ja urheilla. Ja tietysti se on vastapainoa, mutta sekin sitten vie aikaa ja sitten ihan aina ei jää tarpeeksi aikaa yöunille. Vaikka nukkuminenkin on ihanaa, varsinkin pitkään nukkuminen. Se on 3:05 kellossa Tuija Pehkonen studiossa. Too Many Left Hands -asialle ihan kohta Dancing in the Fire-kappale. Tätä on tulossa seuraavaksi sitten Jannalta läpinäkyvä. No siis mä oon semmonen ihminen, että mä jään helposti miettimään asioita ja sekä henkisesti että fyysisesti mulla jää kroppa aika usein päälle. Joten sitten kun illalla pitäisi rauhoittua, niin monesti ne asiat vaan pyörii mielessä. Tai sitten jos se on ollut treeniä, niin sit mä ikään kuin treenaan vielä sängyssäkin. Että sitten nukahtamisen kanssa on silloin haasteita. Siis mun kroppa jotenkin toimii niin, että vaikka musta olisi aamulla ollut väsyttävää nousta ja vaikka mä olisin päivä ollut jotenkin vähän matalapaineinen, niin illalla mä vaan herään ja virkistyn ja se sopii mulle. Että illalla mä oon parhaimmillani. No uniasiantuntijalta mä haluaisin vähän kysyä vinkkejä ensinnäkin siihen, että miten mä saisin sen mun rytmin käännettyä aikaisemmaksi. Niin että se ei ois niin, että mä valvon 2 ja nukun mielelläni 12. Ja tietysti myös se, että kuinka mä saisin itteni ylipäätänsäkin aamulla virkeänä ylös, eikä niin, että mä torkutan tunnin ja herään sitten ihan unisena. Päivä! Moi! Jännittävää tavata sut, kun mä mietin, minkälainen nukkumatti sieltä tulee. No nyt ei puhkaa päässä. Terve! Terve. Mä oon Tuija Pehkonen. Joo, Vesa Tuominen, tosi hauska tavata. Vaikka mä sut tavannut joka päivä radiossa. Oi, mahtavaa! Kuuntelit oikeata kanavaa. Joo, se on ihan hauska kuunnella sitä, että teillä on niin hauskoja, kun sellaisia positiivisia juttuja. Hyvä. Onpa sulla mieletön kämppä. Mistä sä tämmösen oot löytänytkin? No siis aivan, ei mieletön, oi. Mä oon muuttanut tähän aika vasta. Tää on aika kesken vielä, tästä tulee mieletön. Hei, mutta siis täällä on minun makkari. Täällä mä nukun. Välillä hyvin ja välillä huonosti. Joo. No katsotaan vähän, että mitähän täällä on kaikkea sellaista asiaa, että mitä pitäisi ottaa huomioon. Että sullahan on kohtuullisen myöhään loppuva työ. Sä lopetat joskus, olisiko 6:00. Tavallaan oleellistahan tässä olisi saada nollattua sun täältä korvien väliin aika nopeasti. Niin, mä oon vielä semmonen ihminen, että sitten hirveillä kierroksilla käyn. Duunin jälkeen on vielä 100 asiaa, jotka hoidetaan ja sitten mä lähden treenaamaan. Ja sitten kun mä oon 30 aikaa himassa ja laitan äkkiä ruokaa ja laitan töllön päälle ja vielä rupean laittamaan meiliä, niin mä aivan kierroksia. Sitten jos yhden aikaan pääset oikein ilmeisiin. No joo, 1:00 tai sitten 1:30. Oi joo. Sun pitäisi vähän aikaistaa sitä ja siirtää ne aamuksi ne treenit. Niin, no niin, mutta kun mä en ole aamuheraaja ollenkaan. Mutta se on tosi vaikeeta. Mä tuon sulle kuule valon tänne pimeyteen. Mä toin sulle tämmösen valoherättimen, jotta aurinko pääsee herättää sut kivasti. Ilman, että se on semmonen tämä on vähän sinisempää valoa, mitä normaali lampussa tulee. Joo. Eli sininen valo on sellainen, joka estää melatoniinin erityksen. Eli niin kuin näkyy, niin tämä on tämmöinen vähän sinertävä tämä lamppu. Ja tämä on ihan hyvä tänne, koska eihän tänne aurinko paista. No ei, mitenkään, että sä heräät niin kuin hirmu pimeässä täällä joka tapauksessa. Tällä avulla sulla on tuo aamuherääminen varmasti helpompaa. Eli okei, siis onko tämä semmoinen, että se alkaa sitä valoa lisätä ja sitten mä herään ikään kuin mukamassa luonnollisesti? Joo. Tämä matkii auringon nousua ihan täysin. Just tämä mun rytmi on semmoinen, että mä illalla kukun ja siis mä virkistyn illalla. Siis Joo. Mä mielelläni valvonkin, mä tykkään valvoa. Asut sä väärässä maassa. Mä kaipaisin auringon valoa ja lämpöä ja sitä kaikkea. Mutta siis ihan oikeasti siis mä mielelläni valvoisin 2 Joo. ja nukkuisin 12, mutta kun ei se toimi niin, ei se käy työssä käyvälle ihmiselle, niin miten mä saan sen aiemmaksi? No mä oon pitänyt semmoisena hyvänä sääntönä, että kun 10 loppuu, niin telkkari menee kiinni tai sitten niin menee silmät kiinni. Et se olisi semmoinen aika hyvä aika niin meidän yhteiskunnan kannalta. Mm. Se voi olla, että se ei olekaan sun kannalta niin se, tai sun korvien välin kannalta just se ihan ideaali. Okay. Sitten jos sulla käy niin hirveillä kierroksilla vielä illalla pää, niin yksi hyvä keino on esimerkiksi virtuaalinen kissa. Mikä? Virtuaalikissa.
Kissa. Jos ajattelet, että sun toinen käsi on kissan pentu, ja se on tässä näin, mahan päällä näin. Siis puhut sä nyt tosi. Joo, joo. Usko pois. Ajatte, tee nyt näin. Laita käsi tohon noin. Sit sä paijaat tätä virtuaalikissaa tällä oikealla kädellä. Onko tää nyt joku pila? Nyt ei ole aprillipäivä. Joo. Sit sä paat silmät kiinni hetkeksi. Ja sitten kuvittele, että tässä on pieni semmoinen tiikerikissanpentu, jolla on niin kuin valkoisia ja ruskeita raitoja. Ja sitten ajattelet, kuinka se rupeekin se kissanpentu jo kehräämäänkin. Sitten hetken myöhemmin sulla onkin siellä korvissa se kehruu ääni. Ja siinä vaiheessa olet ainakin unohtanut kaikki työasiat. Eikö ole ihan hyvä? Tämähän on, kun ihmisiähän on erilaisia. Että ihmisiä on visuaalisia, sitten on kinesteettisiä ja auditiivisia. Niin tämä teho niin myöskin niihin kinesteettisiin, jotka jotenkin pitää niin kuin tehdä asioille jotain. Ja sitten niihin, jotka haluaa nähdä sen kissanpennun, niin se voi olla täällä aivoissa sitten kuvitelmana. Okei, eli mä en ole hullu, jos mä oikeasti. Siis ja huomio, että minulla ei ole siis valtavia uniongelmia, vaan ihan, siis nämä on vaan pieniä. No kato, ei ole yhtään täällä mustaa silmien alla. Nyt on meikattu. Niin, mutta tiedätkö mikä susta näkyy? Sun nukkuma-asento näkyy päälle päin. Ai kuinka? Se näkyy silleen, että sulla on täältä nämä lihakset täältä ihan junttura. Sulla on pikkasen rintaranka tästä vähän lyhkäinen. Eli tavallaan sun on vähän kääntynyt näin. Pitäis olla näin. Ja se johtuu siitä, että sä nukut liikaa puoli mahallaan puoli kyljellään. Ja sulla on ollut eri lailla sänky sun edellisessä kämpässä kuin tässä kämpässä. Sulla on ollut avotila tonne päin. Itse asiassa molempiin suuntaan, mutta joo, mä nukuin sillä puolella, että niin. Se oli. Joo. Miten sä voit tietää ton? No kato täältä niin kuin. Kun mä haluaisin tehdä treenin illalla mielelläni, joo. Koska tietysti kun mä oon illalla virkeimmilläni ja parhaimmillani. Joo, sulla tulee 2 tunnin karenssi. Siis musta tuntuu, että se karenssi on tosi paljon pidempikin mulla, koska jos mä teen, sanotaan, että mä teen treenin 7:30, joo. Niin mä en ole missään nimessä ennen 2 nukkumassa, siis en missään nimessä. Silloin sä treenaat liian kovaa siihen loppuun. Itse asiassa kovat treenit pitäisi säilyttää aamulla ja sitten tavallaan semmoinen veryttävä ja semmoinen niin kuin löysäilytreeni pitäisi olla vasta illalla. On 2 asiaa, jotka on, niin kuin on oikein tuhoisia unelle. Toinen on se, että sä vedät niin kuin hirveä treenit, niin sulla tulee adrenaliini ja sulla on niin kuin keho käyviä vaikka kuinka kauan täysillä, koska sun kehon ne kohdat, jotka on ollut rasituksessa, niin sinne jää vaikka kuinka paljon kuona-aineita sun kehon sisään. Ja sitten sun verenkierron, niin sun vartalon tehtävänä puhdistaa ne jotenkin. Ja sen takia sun sydämenlyönnit ja kaikki muut on aika paljon koholla. Ja sen takia sä pysyt niin kun vireystila aika isolla. Ja sille ei voi vaan mitään. No siis mä lopettaisin ne vähän aikaisemmin ne treenit. Et siinä tulee vähintään 2 tunnin karenssi siitä hikitreeneistä. Samoin saunassa nukkuminen on semmoinen, mutta vielä pahempaa on tietysti alkoholin juominen, että joka paukku ja 2 tuntia. Hirveetä, kun tämmöinen totuuden torvi tulee tänne. Nämä kaikki ongelmat ratkeisi sillä, jos mä saisin mentyä nukkumaan vähän aiemmin ja mä nousisin vähän aiemmin ja mä pääsisin aamulla vähän treenaamaan. Vähän rytmiä, kyllä. Niin. Mutta nyt meidän täytyy löytää se sun sisäinen rytmi, eli tavallaan mikä on se sun normaali luontainen rytmi. Paat valoherättimen ohjelmoiden niin, että se rupeaa kirkastumaan, niin kuin, että se herättää silloin, kun sun luontainen aika on, niin sä et koskaan tarvitse niin kuin herätä piippiin. No siis ja silloin sun on tosi helppo tehdä niin kuin jutut. Ja toinen mikä on, että jos ei meinaa niin kuin millään järki kulkea, että on niin kuin puoliksi vaan hereillä. Niin toi kirkasvalo auttaa jonkun verran, mutta sitten on korvavalot. Ne on kuin kännykän kuulokkeet, ne lyödään korviin. Minä en usko niihin, toimiiko ne? Ei ole vielä ketään, jolla ei olisi toiminut. Mutta sitä voidaan käyttää eri tavalla. Okei. Se mikä tässä on, niin on oleellista, niin ihmisessä on noin 30 erilaista rytmiä. Eli meillä on yksi tavallaan se valveilla hereillä olo rytmi, sitten meillä on ruoansulatusrytmi ja sulla on liikuntarytmi ja on tapoja toimia. Nyt on oikeastaan oikea aika laittaa ne kaikki samaan kellonaikaan. Okei. Eli sen takia sä oot aamulla väsynyt, kun sulla rytmit ei herääkään samaan aikaan. Ja niihin korvavaloilla pystytään auttamaan siihen, että ne heräisi niin kuin kaikki yhtä aikaa, jolloin myöskin illalla väsymys tulee yhtä aikaa ja sitten se on kuin bang, nuija nukutus. Okei, ja jos se tulisi vielä sen väsymys vähän ennen sitä 2, niin no, kyllä se tulee ihan varmasti. Että en mä usko sitä hetkeäkään, etteikö mä saataisiin suhun vähän lisää aamuvirtaa ja sitten tavallaan sulla on se väsymys tulee voimakkaammin myöskin treenien jälkeen. Kun ne rytmit saadaan vaan oikeaan aikaan kaikki, käymään samaa kellonaikaa.
Mä uskon sua. Mä oon ihan valmis koettamaan nyt niinku kaikki neuvot, mitä annat. Niin, niin katos. Joo. Nyt kun meillä on sitten tämmönen laitteisto, joka me kytketään nettiin toi sun sänky. Tää kertoo nyt sit ihan kaiken susta. Että suurin piirtein, että näetkö sä niinku unina kuunnelmia, mustavalkoisia unia, värillisiä unia. Ja onko ne unet hyviä unia, painajaisia vai eroottisia unia? Mä otan täältä paketista tämmösen vekottimen ja ruvetaan nauhoittamaan sun unia. Okay. Eli tämmönen luiska laitetaan tonne näin. Joo. Ja aina kun sä oot tän päällä, niin tää rupeaa rekisteröimään. Tää tekee susta hengitysfilmin, sydänfilmin ja kuinka paljon liikkeitä täällä on. Ite, eli sit... yökyläilijöitä ei nyt oteta. No se on sitten susta kiinni, ne vaan näkyy täällä. Paritetaan tää tavallaan laite tietoverkon kanssa. Okei. Okay. Niin kuin miksi tää nyt siis oikeastaan laitettiinkaan? No nyt, jos ajattelet, kun sä sanoit, että sulla unirytmiä pitäisi vähän siirtää, niin mä oon sitä mieltä, että meidän pitäisi vaan laittaa ne kaikki sun rytmit samaan kellonaikaan. Ja tällä selvitetään, missä ne on ja mitkä on ne asiat, jotka siihen unirytmiin vaikuttaa. Että tavallaan millaisia ne sun iltatreenit voi olla, jottei ne häiritse sitä. Auttaako tää laite nyt siinä, että mä saisin jotenkin ne aamuheräämiset? Mä väitän, että tuolla valoherättimellä me saadaan paremmin ne aamuherätykset löytymään. Ja sitten jos se on vieläkin sen jälkeenkin ongelma, niin sitten meidän täytyy tehostaa sitä aamuheräämistä niin kirkasvalo kuulokkeella. Lähdetään miedosti liikkeelle. Joo. No niin, nyt mulla on sitten se... You're wired. joku laite siellä nyt sängyssä ja joo, mun pitää nukkua hillitysti. No niin, elät ihan mahdollisimman normaalia sun elämää, mitä sitten onkaan. Sitten me katsotaan parin viikon kuluttua, että miten se rytmi on, mikä sun normaali heräämisaika on. Mua pikkusen jännittää ne tulosten tulkinta, mutta parin viikon päästä teidän liikkeellä sitten. Joo, sitten tiedät sä vielä mitä? No. Sun pitää muistaa tää meidän kissa. Voi ei! Eiks tää on tää juttu? No kai, mun nyt täytyy sitten. Tää on se, joka sitten sut saattelee niille hyville unille. Kaikkea sitä itsensä laittaa.